No joo, se olisi Moveksi tässä terve. Sori nyt ensimmäisenä, kun tää on kauhia sotku. Mulla on tässä niin kuin, vähän niin kuin tällainen. Eli tämän videon ideana on, että oho, mä laitan näyttiksellä tästä mun vanhan brossuja, johon Antec 920. Vitsi, miten mä saan kuttua GoProta, en osaa. Mä onneksi katson tästä niin kuin kännykästä, miten GoPro näkee, niin tietää vähän sitten. Eli mulla on siihen näyttiksen muisteelle tällaista Esotec Memory RAM sinkkiä, eli niille näyttiksen muisteille, koska ettei ne palaa, vaikka tuossa tulokin tuossa kopas, kun täällä on NCTXT Kraken G10, niin siinä on kyllä sellainen tuuletin, joka pitäisi jäädyttää näin niin kuin muistia, mutta ei nyt pelkällä tuulettimella mene, kun käännissä nyt jotakin, pitää olla jotain kuparia tai jotakin, niin mä oon nostanut tuonkin Jimsistä. Jims on hieno mesta edelleen. Mä käytän lämpötähdänä Arctic MX4, niin kuin mä oon oikeastaan aina käyttänyt jokaisen niin kuin prossuhun. Ja täällä on tosiaan, tuossa on vähän pientä naarmua ja mun pitäisi tämä hioakin, tässä on siis kelmu ollut suojana. Tässä hioakin, mutta saakelia itse on tietty kadottanut niin kuin aina, niin kaikki kadottaa perkulle multa, mitä mun piti sanoa. Siitä tuo. Hiomapaperit kaikki saakeli, 2500 vesihiomapaperia ja kaikkea. Ja putsaukseen käytetään isopropanyylialkoholia. Tää on sitä maksimi niin puhdasta kuin ollaan voi. Olikohan 98%. Sitä puhtaampaa ei voi olla, koska siihen tulee pakostikin vettä niin kuin tässä ilman seassa, kun sitä tekee. Sitten mulla on tällainen työkalusetti, että saa näyttistä siitä poistettua niitä ruuvia. Tässä on siis tällainen mukava pikkusetti, mitä mä oon ennenkin käyttänyt. Mutta pitäisikö nyt unboxata vaikka tätä NCTXT Kraken G10? Ottakas mä otan tässä samalla laatikosta mattopuukon ja... No ehkä se mattopuukko riittää. Sitten, ei kun aukaisemaan. Tämä ei tosiaan tule olemaan mikään liian professionaali video taas jälleen kerran. Nämä mun videot on aina vähän tällaisia säätövideoita, mutta mä teen nämä omalla tavallani. Mä en liikaa halua matkia muita. Ja sitä mukaan. Onkohan tuo kamerakin oikealla asennolla, jos niin voi sanoa. Nuo on auki vaan täältä ja tänne mattopukkaa vähän turvallisuussyistä noin, koska turvallisuus ennen kaikkea on aina tärkeää. Ihan tosi, se ei ollut vitsi. Täällä on, mä katon tämän tilauspäivän, koska mä oon tän tilannut siinä vähän tuotteesta, saatte sitä vaikka vahdata. Mä katon täältä vähän tilauspäivää. 5.5. tää on lähetetty. Tilattu 22.2.2014. Ja nyt vasta tuli. Näitä ei oo siis Jimsillä ollu ja ne ei oo näitä meinaan saada. Eli mä oon 3 kuukautta sitten tämän tilannut. Eiku 2,5 kuukautta sitten ainakin. Kun mä oon tämän tilannut ja nyt tuli. Vihdoin. Mä oon odottaa. Katsotaan tuossa vesipisaruota. Eli NCTXT Kraken G10 Liquid Cooled GPU Mounting Kit. Eli siis tää on tuo kitti, tämä vaan, millä yhdistetään tämä nestejäähy. Nestejäähy pitää olla joko omasta takaa, taikka sitten ostaa itse. Ja siinä menee nuo, täällä lukeekin, että mitä noita jäähyjä siihen menee. Eli mihin se nyt lukoo. Yritän katsoa, että tekin näette jotakin. Ehkä. Eli tähän menee compatible liquid coolers. NCTXT Kraken X60X40, Corsairin H110, H90, H55, H50. Antecin nuo aika lailla kaikki, Thermaltakeilta aika paljon ja Salmanilta. Eli nuo on noita normaali Asetekin cooling, Asetekin noita. Eli mihin on se kiinnitys? No se on sellainen, mä voin vaikka näyttää myöhemmin. Mutta tällainen kilikiliboksi. Kilikiliboksi, se revitään täältä. Voi hemmetti. Tää on jännä kuvata, kun
Jännä kuvata kuin jännä kakka. Mites? Siinä on color red, eli mä otin tosiaan punaisen. Mä ajattelin, että se sopis. Siinä on tosiaan näyttis, mihinkä se tulee. En tiedä, näettikö vittu tällä hetkellä jo tuo joukos. Eli tää on tää EVGA GeForce GTX 680. Tää on mun näyttis, mikä mulla on ollut jo kauan aikaa. Ja siinä on tämä levykin, minkä mä oon ostanut tähän, tämän niin kuin suojalevy. Niin mä en tiedä, pitääkö siitä keskeltä ottaa sitä palaa pois Dremelille, että saa modata tähän levyyn, että saa tämä levykin oltua kiinni, kun on tuokin kiinni. En tiedä. Mutta joo, periaatteessa en mä tiedä vittu. Mä laitan sen radiaattorin varmaan tähän niin kuin... Mitähän te näette? Tähän kuitenkin tähän eteen ylemmän tuulettimen paikalle. Ja mä laitan sen ylemmän tuulettimen ehkä sitten... Ei perkule. Tai sitten en laita ollenkaan. En tiedä. Voi olla, että laitan ehkä tänne ylhäs sit. Oho, saakeli, tää jo turvallisuussyistä pitää laittaa tosiaan noin. Niin. Tuonne aivan ylhäs sitten puhaltamaan ilmaa pois, kun tällä hetkellä siellä on ottamassa ilmaa sisälle. Jep, sellaista. Mutta aukaistaan nyt saakeli tämän loota ennen kuin video on ainakin 3 tuntia pitkä. Tästäkin on tulossa pitkä video, mutta nyt näette sen sitten kyllä videon alusta jo, että videon pituuden. Minä en tiedä vielä yhtään, kuinka pitkä tässä tulee, mutta minä kuvittelisin, että tästä tulee aika pitkä video. Turvallisuussyistä se taas noin. Ei, koska turvallisuus ennen kaikkea. Ja se on tosiaan ihan tosi juttu, että turvallisuus on tärkeää. Me kannatamme turvallisuutta. Laitetaan nyt roskikseen se. Nämä on muuten hyviä nämä Estrella Manhattan Sour Cream and Onion Chips. Ja pitäähän sitten olla vähän Hartwalli ja Havaa ja... Vähän malako hyvää omaa makeista, mitä tuo on. Ei muuta kuin aukaisemaan. Tämä on näkeekin, että tämä on tullut jostain ties mistä. Niin, täällä lukee vähän tässä tietoa. Eli siinä on 92 millimetrinen kuuleri. Easy installation. No mä nyt en tiedä, onko se nyt niin helppo. Nippusiteitä siinä tulee. Siinä on joku ohjeet tuloa joukossa ja sellaista. Jes. Laitetaan nyt, mistä se aukaistaan, mistä tämä aukaistaan. Mä johonkin välissä näin tuossa. On tuollainen jännekakka. Tuun nyt siitä. Niin mä en tiedä tosiaan, kun... Pitäisikö mun mennä flakelaneille, kun... Mä nyt sain... Oi saakeli, tämähän näyttää mahtavalta. Niin flakelaneille, kun mulla onkin se vapaa tuo viikonloppu. Mulla on, siinä Guinnessistä. Oi, te ettei se näy. Täällä laski. Nyt laskaa jo liikaa sitten. Eli tässä on tämä 92mm tuulet, niin kun näyttääkin pieneltä. Siinä on tää ruskeaa möykkyä ja... Ei oo oikein niinku paras tuuletin kyllä. Maalia tuoskin, ai saakeli. Ansetäks, ei oo mulle kannattanut tällaista. Hieman tällaista tuodetta lähettää, mutta ei se mitään. Kyllä minä tämän kanssa pärjää. Niin tämäkin tarvitsee oman tuuletin paikan. Voi helvetti. No, kyllä mä löydän. Ja tosiaan noita näitä saakelin topsipuikkoja on sitä puhdistusta varten. Tässä on näitä asennuspaskoja. Tää olisi suht vaikea jopa asentaa, vaikka muka helppo. Oi että, kun tää onkin hieno, kun tää on tällainen punainen. Ui. Kattokaa kuinka komia. Jumalauta. Tämän kun lyö... Eli tosiaan tälle mun pitää modata niinku reikä siihen tuohon... No sitten näette, siihen justiin siihen levyhyn. Tuolle mä modaan sitten Dremelillä vähän tuota niin sitä ja... Tässä on joku ohjeet ja nippusiteitä. NZXT Kraken G10 Liquid Cooling Kit ohjeet. Ja siellä on kai joku takujuttu tai jotain sellaista ja... Tai mitä kaikkea pitäisi olla mukana ja ne pitää aina tarkistaa, että... Minä pausit ne tarkistaa? No en helvetissä. Ajan tuhlausta sanon minä.
tosiaan tämänhän saa sitten maalattua minkä värisiksi haluaa, mutta mä ajattelin, että tämä voisi olla niinku valmiiksi aika sopiva. Tämä on mun mielestä ihan helvetin. Tämä löysin, että tota on se jumalautta kattava. Oi, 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 ei voi muuta sanoa, ei voi muuta sanoa, pojat. Joo, ja onko täällä enää mitään? Ei siellä varmaan ole. Se vaikuttaa tyhjältä. Nyt alkaa se jännittävä hetki. Pitää alkaa sitä helvetin näyttistä rässäämään. Pitäisikö mun rässätä sitä tuolla, että on maadoitusasia kunnossa? Helskutti, kun alkoikin jännittävä osuus. Mutta sitten mä rassaan tässä ja mun pitää ottaa tästä niinku mattoa pois, ettei maadoittaisi sieltä. Tai siis niinku, you know what I mean. Toivottavasti tiedät. Tuosta vähän, siinä on tuosta metallipintaa ja tämä kotelokin on, mutta tässä ei ole maalattua kaikki, niin tästä ei voi ottaa maadoitusta itseensä oikein mitenkään, niin mä käytän vaikka tuolta. Se nyt ei ole kyllä tarpeeksi tuollainen iso, mutta enää ole ennenkään hajonnut, niin ei ihan nytkään hajoa. Siitä tosiaan nuota pois virtajohto ja ei vittu, jos mä oon saatana ruuvannut niin isolle kuin siis. Voi olla, että joutuu olla, että eipä se joudukaan. Mullahan on täällä näitä kunnon... Mullahan on tässä kunnon sarja, niin en mä tässä mitään oo. On mitään hätää. Jänskättää. No. Saakelin sormiruuvikki. Pitää laittaa niin kirjaa perkele tuolla tehtaalla. No ei nyt vaan. No kyllähän ne laitetaan vaan. Sormiruuvit tehtaalla niin kirjalle, että ainakaan ekalla kerralla niitä ei kyllä käsin saa. Tekin tuotakin vähän aukasta. Sori, kauheat kolinat ja kaikki, te ette varmaan edes näe mitään. Meikä tässä säätää, mutta... Voi helvetti. No aukastaan sitten kokonaan sitten tällainen. Eipä ainakaan, tai ainakin probleema siirtyy eri paikkaan, sanotaan näin. Sanotaan näin, että salit sitten natsaa. Ja tää näytti sanon tosiaan tässä alemmassa paikassa syystä, että tuohon ylempään paikkaan se ei sovi, kun mulla on liian iso prossujäähy. Prossujäähy pitäisi johonkin välissä vaihtaa vähän sellaisen sopivamman kokoiseen. Esimerkiksi siihen uuteen noktuaan, siihen mä aion tuon ehkä johonkin välissä vaihtaa. Nyt revitään näytti irti hellävaraisesti. Tosiaan tähän, täältä vetää joku reijä näin, niin mä. On muuten vähän pölyinen. Tuli nuo jäljekin siihen. En tiedä näittekö te edes, mutta... Ehkä. Joo. Eli nyt näkee tästä vähän mihin olisi paikkaa lähteä. Tuossa on yksi tuuletin paikka. Tuolla on yksi. Niitä ei olekaan kuin kaksi vapaana vissiin. Ja kolme tuuletinta olisi mitä laittaa kiinni, mutta... Siinä ei ole ongelma sillä, koska nämä kaksi tuuletinta saa laitettua tuohon yhteen Y-splitteriin ja siitä menee samasta tuuletinhommasta, siis niin kuin kaksi tuuletinta plus pumppu, eli kolme. Plus niin kuin tulee se yksi tuokin tuuletin, tuo lisätuuletin, tuo paska. Joo. Sitten pitää alkaa miettiä, että mitä saa kaikkia avaimia nyt tässä tarvitsee, että mä saan tämän auki. Mun mielestä se on tämä pikku torksi. Ei, ne on kyllä torksia, ne on kaikki pieniä. No näitä. Aivan hemmetin pieni tähtipää meisseli. Ei muuta kuin aukaisemaan nyt. Vissiin. Täällä takanakin on muuta kuuta. Aukaisin niitä ensiksi. Pyöriikö se saatana? Tuossa on tollanen muovi. Jätetään se pois. Voi helvetti, ne on pistettykin tiukalle. No niin kuin oikeesti tiukalle, eikä vaan leikisti. Tuosta kai ei saa pyöritettyä.
No te ette nähnyt. Millä perkele tätä pyörittää? No, mä ehkä keksin. Aukasenko mä varmasti? Kyllä mä oikeaan suuntaan. Mulla on täällä pihdit. Juman kautta juunas päivää. No niin. Vähän kun ottaa apuja käyttöön, niin kyllä se siitä pyörii. Kyllä se siitä pyörii. No ei aukea ne saatana. Mä en tiedä, onko tällä järjestyksellä tosiaan väliä, miten näitä aukoo, mutta päätin aloittaa tästä. Ja nämä kannattaa visusti laittaa hyvään suojaan. Eikä laittaa tuonne vaikka. Tämäkin on varmaan niin tiukalla taas, että ei hyvä. Niin onneksi on pihdit, millä vähän helpota, koska voi sanoa, että tästä olisi huono pyörittää. Kattokaa nyt näyttää. Ainakin niin. Tästä on ihan helvetin huono ottaa käsillä kiinni. Nyt se on varmaan tarpeeksi. Joo, nyt saa käsillä. On tämä tällaista säätöä. Ja mulla on tietty koko ajan käsi kiinni siinä, mihinkä pitäisi kuvata. Eli pahoitteluni. Mutta tämä on vähän tällaista. Noin, siitä toinen. Tämä on niinku se kovin homma on laittaa tämä osiin ja sitten sillä lailla, mutta nämä ruuvit ei tosiaan ole kovin kirjellä. Koska näköjään vaan ei oo tullut kirjalle mulle. Mitä helvettiä, kuinka löysällä nämä on. Se joo. Tuota mä en aukassu. Nämä neljä isointa niin kuin tavallaan pitää sitten niin kuin, tai kannattaa viimeisenä ja niitä ei kannata liikaa kiristää, niin se on jousipainotus. Tai niin kuin kylpäkoneessa. Ja sellaista sitten nyt nämä niiden välissä olevat. Ja mä en tiedä tosiaan millä tavalla mä modaan tähän. Voi olla, että moda ollenkaan, jos menee liian vaikeaksi. Tai niin kuin tähän sitä reikää justiinsa, että kun siihenhän tuloo... No saatana. Tähän niin kuin tämä näin. Tähän mä ajattelin tuon laittaa. Mä sanoin, että tää vitu hienolta. Tuolle pitää vaan tehdä siihen niin kuin reikä. Ihan ristuksen hienon näköinen tulee mun mielestä. Oho. Ja tuota lämpötyynäkin, katos perkele. Upsiis. Perkele. Siinä on mitään suojaa. Onko tois lämpötyyny? En mä tiedä mikä se on. Sitten näitä ottaa vähän niinku... Ei kokonansa auruu vaan yhtä pois vaan. Vähän X-muodostelmassa. Niin kuin prossukuulerilla ja kaikilla, että vaikka mä tiedän, voiko tässäkään olla, tarvitsisiko tässä olla näin varovainen ja näin edelleen, mutta ollaan nyt varovaisia. Nyt otetaan toisella kerralla irti suoraan. Sinne vaan ja nämä ruuvit on vissiin ainoat, jotka on vähän erilaiset. Vähän eroaa toisistaan. Koska näissä on just tietysti tämä jousisysteemi, tällainen. Jos nyt näette yhteen, niin tehdä niin kuitenkin. On vittu. Tämä mun mielestä pitäisi irrota. Otetaan jostakin vielä kiinni. Jostakin muutamasta hassusta ruuvista se vähän vielä näyttää olevan kiinni. Noniin. Kun tämä levy poikes. Minä tää olisi turvassa niin sanotusti. Tuolla. Kiitos. On se siinä turvassa. Joo. Tää on sitten nuo ruuvit edes pois.
syystä, että saatana. Tuon olla. Tuo on. En kyllä tiedä saakeli kummasta. No nyt ei voi olla, että meni takuu kun noita. Ruupaili. En tiedä, että se kyllä paljon takuuta enää edes olisi, niin sikäli ei haittaa. Kuitenkin niin vanha näyttis. Rupiaa olemaan. Nyt vasta laitetaan vedelle. Mutta tosiaan Evkaltahan ei mene takuuta, kun laittaa vedelle niin kuin tällä lailla, kun tämä varrentystikker, onko se? No, kuitenkin tuo pitäisi olla se takuutarra, niin se on tuossa tuolla lailla, niin. Niin. Näitä ruuvia on paljon. Kaikki pois on. Tuohon mä vedän tuosta jonkunnäköisen reijän. Johonakin välissä, eli johonkin välissä tää video menee kuitenkin paussille. Nyt tätäkään ei vissiin pidä enää mikään kiinni. Vissiinkään. Pitäisi olla. Ei onpas. Tuossa on ainakin yksi ruuvi täällä näin. Näettekään. Täällä virtaliittimien luona. Oi että kun sekin on kovassa. Ei ole ongelma eikä mikään, jos se on kovassa. Mitä? Minkälainen ruuvi se on? Se on ihan helvetin kuvassa itse asiassa. Pitää olla vähän varovainen. Anteeksi, mä keskityn nyt enemmän aukaisemiseen, että mä hajottan. Aukisko jo? Ei, tämä nuljaa sitä. Saakeli. Tuossa on kyllä toinen. Ei, näitä on vielä kolme ainakin. Voi saakeli. Ei. Fuck. Upsiis. Tuossa on vieläkin tuota harra kiinni. Uudesta asti ollut saada. Hän uljaa. Vittu. Helvetti. Ei oikein liian hyvä tuo pää tuossa. Pitäis yhtään varee. Saisko tällä yhtään, vaikka tää ei olekaan tähtipää, mutta. Tällä vittu saa. Tämä on jännittävää hommaa. Pakko sanoa. Noniin. Taltta päällä saa saakeli. Tähtipään ruuvit paremmin auki kuin itse herra tähtipäällä. Nuo on muuten pienempiä ruuvia nuo. Ne eroaa nämä vähän toisista. Muissa ei näytä olevan eroa ainakaan. Oh. Hyvetty. Minä se? Tuossa ja tuolla. Laitetaan ne vähän isojen sekaan tuonne vaikka. Nämä kolme. Tuntuu jo, että alkaa irrota jäähy. Pikkuhiljaa rupeaa tuntumaan siltä. Ei, täällä allekin on vielä kaksi. Voi helvetti, kun lisääntyy saakeli. Tää on ihan helvetisti. Vihdit, apua. Vihdit auttaa minua. Vihdit auttaa minua. Yeah.
Pikkuhiljaa, pikkuhiljaa. Sinne. Voi vittu, täällä on kolme, ei kahta. Näitä on oikeesti ihan helvetisti näitä, että saa... Tässä ainakin tässä... GTX 680 saa vakiojäähyn pois, niin näitä ruupia on saatanasti. Sanotaanko näin, että jos pari ruupia vaan puuttuu, niin ei ois kovin paha. Koska se pitää kyllä niin hyvin kiinni, kun näin vitu monta ruupia. Tää on hankala, koska... Vittu. Näyttää, että pitäisi jostakin kohtaa pitää kiinni samalla kuin näitä ruuvaa. Joo. Se on aika pitkä, että kierrette. Nyt ruvetaan jotakuin niin irrottamaan. Ekaksi tästä tämä suoja pois. Jes. Mä tosiaan pistän nämä säästöön johonkin, että jos tarvii takuuseen laittaa, niin sitten nämä pitää laittaa takaisin kiinni. Koska ne ei siellä testaa millään vesijäähyn kanssa näitä. Sitten... Joo. Kyllä, kyllä. Kyllä, kyllä. Milläs tämä loppu irtoaa? Saatana. Jaa! Se niinku vaan tipahti siitä. Onneksi tää on vaan rautamöltti. Rautamöltti vaan tämä. Tämä tuota niin. Pitäis tuokin periaatteessa putsata. Mutta sen kerkeä putsata mun mielestä sittenkin, kun taas käyttää, mutta putsataan nyt ehkä sekin. Lähteekö tämä kuinka tästä? Mihin tuulettimen, missä tuulettimen johto menee? Tuolla. Olisiko sen vihdeille irti sieltä? Noin. Paljon helpompi kuin joku apuvälineet. Millä se lähtee irti saakeli? Täällä on enää mitään. Mitään enää kiinni. Jostakin tuokin on vielä kiinni. En mä kyllä ruuvia mihin en enää näe. Ei kyllä se lähtee. Sitä pitää vaan vähän joka suudasta punnata irti. Se tuuletin lähtee näköjään sen mukana. Mä niin kuin se olisi täältä ylhäältä jostakin kiinni. Tää se tuo. Ahaa, se on tuo yksi ruuvi, tuossa vielä pitää sitä. Tuossa on tuo yksi ruuvi. Mä ajattelin, että ei se sitä pidä kyllä kiinni, mutta kyllä se sitä pitää. Hyvä, kun ei liikaa runnu, niin... Tääkin. Niin. Tuu nyt sit. Saakeli. Saakeli, saakeli. Tuu ruuvit, onko tää erilainen? Ei oo. Ei oo erilainen. Tai sitten niissä on niin pieniä eroja, että vittu mä oon kusessa. Hui, hui, hui. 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 Joo, siinä on nyt naku näytti. Siitä pitää ottaa noista muistipiireistä vähän noita tarrapaskaa pois. Ja laittaa niitä tähän takaisin ja sillä lailla homma rupeaa olemaan ihan hyvässä mallissa. Niitä nyt siitä käsin vaan pois. En tiedä millä ne pitää ottaa pois. Et kun ne tämä on niinku tuolta. Sori, tää on niin tällaista hommaa, niin tietenkin voi keskityt tähän näin. Mene nämä oikeille paikoille, jos tämä joskus pitää laittaa takaisin kiinni. Tähän mä en kyllä enää sitten kauaa käyttää tässä kiinni, koska nämä voi, ovat hieman vioittuneetkin nämä lämpötyynypaskat ja silleen, että jos takuuseen vaan laittaisin, niin
Löysin vaan tämän kiinni. Näin. Tämä on nähtävästi siis. Tuosta kun mä tämän otin. Sillä ei ole väliä, koska on samankokoisia. Näin. Irti. Vittu kun meni rullalle. Saatana. Siitä ei tullut hyvää. Siitä ei tullut hyvää, mutta... Janokaa. Sitten... Tällainen on GTX 680 nakuna. Sanotaanko näin, että... Sallitisti natsa. Laitahan tuota täältä. Huis helvettiin. Huis helvettiin. Tuota pitää kyllä puhdistaa vähän. Tämän mä tästä jo siirrän. Ja käyn vaikkapa täällä ottamassa vähän maadoitusta itsestäni poikes. Jolla niin. No vittu, mä menen kuitenkin maton kautta. No. Joo. Nyt alkaa se jännittävä osuus. Aletaan kastamaan nimittäin isopropanooliin. Vitun. Lapsipaskat. Lapsipaska kerrassaan. Sinne vaan kunnon dippaus ja saipat irti siitä. Ja nämähän pitää sitten niinku oikein kunnolla täältä hinkata pois, eikä vaan niinku sillä lailla. Mulla ei tässä ole pakosti edes tarpeeksi topsipuikkaa, että senkin takia mun pitää täältä välillä käydä pois. Eli sitten viimeistään, otetaan vaikka kun topsipuikot loppuu, niin sitten meikä käy kuitenkin, kun pitää käydä modaamassa siihen levyyn sitä reikää, niin mä käyn sen hoitamassa. Dremelillä varmaan vaan siihen poran reiän, siinä ei ole mitään erityistä nähtävää, niin sen takia mä en aio sitä kuvata. Ai helvetti, kun on paljon tota. Seuraavaa topsipuikkoa. Siitä vähän kuivalla ja ekaksi saa ehkä paremmin noita poikes. Tai ekaksi ja ekaksi. Tämänkin mä aion vetää johonkin kelmolla tähän vähän suojaa. Kelmo suojaa hyvin tässä, ettei tule naarmuja ja sellaisia. Tippaukset sinne ja... Vittu. Puhdistu perkele. Se nyt on tarpeeksi puhdas, kun tuon mä kyllä puhdistan sitten kuitenkin, jos mä sitä kiinni joskus laitan, niin... paremmin. Se on ihan hyvä. Ihmeen vähän oli paljon siinäkin. Mutta tuon näyttiksen piirin, näyttiksen grafiikkapiirin tai miksikä tuota sanotaan, se pitää puhdistaa vitun hyvin. Samoin noita muistihommia, muistipiiriä. Oliko täällä takana muistipiiriä ollenkaan? Eipä tuossa oikein oo. Eipä siinä oikein oo. Mikäs tuo? En tiiä. Siinä on lisäpiiri. En minä vittu. En minä näistä ota selvää. Sellaista. No ei muuta kuin hinkkaamahan niitäkin vaan puhtaaksi. Totta kai. Pois sieltä. Helvetin paskaa. Puhtaaksi. Sitten mä laitan näihin varmaan tässä ensimmäisenä ne. Sitten pitää varmaan vähän nimittäin kuivaa sen tarrankin siihen, niin... Noin.
Nyt on vielä toistaiseksi vähän märkiäkin, mutta... Sydänkin vähän välillä pumppaa, kun tämä on vähän kuitenkin riskialtista hommaa ja... Sillaasta. Tuosta vielä tähän. Noin ja... Aukaistaan. Ja nämä on täyttä kuparia, low profilea. Sopii Atiin ja Nvidiaan ja katsoo vain, että koot on hyvät ja ihmisten asiakaspalvelussa on hyvä kysyä. Niillä on vitun hyvä asiakaspalvelu. Niiltä mä kysyn, että sopiiko nämä GTX 680 Evgaan vakiojäähylliseen ja näin edelleen, niin sopii ja tässä on oikea määrä ja kaikkia saibaa. Saa jokaiselle muistaa, että tässä on 3M lämpöteippiä ja sellaista. Tuolla on kai jotain ohjeita, en tiedä. Eihän nämä on muuta kuin laittaa, no ei siinä mitään ohjeita tarvitse mun mielestä. Tuossa yhdessä vähän paskaa vielä. Noin. No niin, irti siitä. On tämä hommaa, saa kyllä mä sanon. Näin. Mikä tämä on? Jaa, silikonikieli, jota siitä hommaa jos kastuu, niin tuosta näkyy. Näissä ei ole siis muuta kuin ottaa tuosta tuo teippisydämi pois, suoja. Ja vaan laittaa näitä tänne. Jotakuinkin näin. Ihan kauan näitä pitää painaa yhtä aina. En tiedä. Sen nyt näki siitä ohjeesta kyllä varmaan. No. Painetaan nyt vaikka 20 sekuntia. Miksi mun kello on stopannut? Mun rannekello on stopannut. Ei oo nyt tätä liikkuu. Eiköhän helvettiä. Välillä stoppaa. Selvä. No tuota mä oon painanut tarpeeksi. Sitten näin kuitenkaan pidä niin helvettiä. Pysykö lukea ohjeesta se aika? Nyt niinku kuitenkin varmuus syistä. Koska mä haluan, että nämä pysyykin siinäkin. 6 sekuntia tuohon lukoon. Selvä. Pidetään 6 sekuntia. Per 1. No. Näin se pysyy siinä. Pitäisi olla kaikki samankokoisia mun tietääkseni. Näin jo. Nyt tää tyhmältä on nää vinos. Sillä nyt ei ole niin tärkeää merkitystä, mutta kuitenkin. En tykkää, kun ne on vinossa, sanotaanko näin, ja tuota voisi vähän peittää, ettei se haihdu tuo isopropanyyli tuosta. Se haihtuu ilmaan ja sillä lailla. Sitten se ei ole enää edes niin puhdasta, kun sinne menee ilmaa ja ilman mukana menee vettä. Näin vaan, tällaista tämä on. Hidasta ja tällaista, mutta nyt laitan kokonaan sen tämän videon, niin te näette koko session. Ja minäkin tietysti tarvittaessa uudestaan se, että mitä minä olen tehnyt. Tämä on ihan hieno homma. Tämä on parempi mun mielestä. Varmuuden vuoksi.
No niin, irti. Vittu, saatana sähköposti. Huomaa, että itse asiassa on vähän sähköä kuitenkin. Mä teen tosiaan tätä hommaa ekaa kertaa, niin jos menee vähän jotain väärin, niin älkää viitsikö liikaa tästä minulle sanoa. Kuitenkaan en ole juuri mitään ohjeita kattonut. Y, K, K. No. Vähän vinossa. Se on hyvä siinä. Vähän pölyä tuossa, voisi niitäkin vähän putsailla, niin ne ei ole niin kauhean näköinenkään ja sillä lailla. Välillä pitää käydä kyllä taas maadottaa sitten, kun näyttää, että on aika paljon sähköä, kun tarttuu tuolla lailla. Ainakin pysyy hyvin, kun tarpeeksi kauan painaa. Vielä yksi. Kama. Jokainen tarttuu. No. Ne olisi siinä. Se olisi nyt muistit jäähdytettynä. Se ei tarvitsisi enää sitä koko hemmetin tuuletinta. Olen muistanut, että kyllä mä sen laitan, niin tuulettaa vähän kuitenkin, että näyttistäkin ja näyttää paremmalta ja näin. Koska nuohan jäähdyttää niin kuin ihan pirun hyvin, niin kuin vaan kun ilma vaan vähän kiertää. Minkä mä oon noita viemässä? Tiedä itekään. Noin. Otetaan taas maadoitukset täältä. Maadotetaan tuo mattokin noin, vaikka siellä on vähän märkä keli pihalla, niin ei voi peltohommissakaan olla. Näin, on tämä vaan jännittävää, täytyy sanoa. Oikein näitä tarvisi jännittää, niin kuin, mutta kyllä nyt vittu vähän helposti jännittää kyllä. Vähän pölyjä poikes. Tiedä mitä nuo on, mutta isopropanoli nyt ei niille varmaan pahaa tee. Noin. Tää se helvetti, dipataan tuota päätä vähän. Puhtaampaa päätä. Huhhuh. Grafiikkapiiriä puhdistamaan tämän arvokkain osuus. Tai siis arvokkain osa tässä näyttiksessä. Niin saisin mennä tuolla lailla ylitteille. Mama. Casa de mama. Sieltä vaan tippausta. Kunnolla se märäksi, niin se puhdistuu. Näin. Anteeksi tosiaan, kun olen hiljaa joskus. Minäkin osaan olla hiljaa. Sanotaanko näin, että saletisti natsaa ja hieno tulee. Juman kautta juunäs päivää. Katsotaan nyt, että näette. Tiedä yhtään, oletteko nähnyt, mutta kyllä se on komia. Iltää komiasti. Mä yritän katsoa tässä kameralla.
Joo, niin tällainen. Siis jo. Siihen sitten oltaisiin lyömässä tuota kiinni tavallaan se. Näin, mutta mä menen nyt tekemään tälle sen jäljen tuolle Dremelillä. Koska nyt olisi niinku homma siinä vaiheessa, että saa ruvetaan rakentamaan, niin tuolle menen tekemään reiät siihen peltiin. Minkäs mä sen pellin laitoon? Tuonne. Eli tähän tekemään sitä reikää, niin siihen asti. Morjes. Teillä tänne menee vaan hetki paussi. No joo, mun piti kovaa leikata, mutta eipä siinä Dremelissä ollut tarpeeksi akkoa. Mä sain vasta jäljet tehtyä, mutta mä laitan tämän sitten vasta jälkikäteen kiinni, niin kuin, että tänne näin päin tämä tulisi. Ja tuolla näköjään piippaa pallovaroitinkin, että pitäisi patterit vaihtaa, mutta ei nyt piitata siitä. Tuossa on tuolla sille siis tehty jälki, mä laitan tuon vasta sitten ehkä huomenna, antaa sen latautua huomiseen asti sen akku. Ja nyt sitten tuota, niin tuo on hinkattu puhtaaksi. Sitten pitäisi tuolta poistaa tuota kelemua. Kelemua sieltä poikes. Vittu, mitenkä mä oon tän laittanut. Voi helvetti, vähän ärsyttävä tuo palovaroittimen ääni, mutta pitikin alkaa senkin siellä piippaamaan justiin se, kun aloitan kuvaamisen. Mitenkä se sattuukaan näin. Tota, mä voisin tosiaan tätäkin vähän vielä putsata. Niin kuin näette, siinä on vähän naarmuja. Aika paljonkin jonkin verran. Mutta mä nyt putsaan vielä jonkin verran kumpaakin. Ennen kuin mä laitan kiinni niitä. Ja sitten tuota, sitten voikin aloittaa kunnolla ton homman. Oikein hyvä. Hyvä tuo piippaaminen, voi saakeli. Aina kun rupeaa kuvaamaan, niin aina sitä sattuu jotakin. Voi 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 voi. Sellaista se on tämä. Siinä on ihan hyvä kuparipohja, vähän naarmuja ja tiedän millä tavalla se on sitten kaarellakin varmaan vähän joo. Näin vaan. Tämä nyt on itse asiassa ihan hyvä. On hyvä. Hioahan tätä pitäisi kyllä, mutta se nyt on näin kuitenkin ihan hyvä. Ei tullut paljon siitäkään mitään. Sitten puhdistetaan tuota vielä loppuhun. Ei helvetti, kun tuollakin on tuota lämpötahna. Siellä ei saisi olla. Missään nimessä. Pois sieltä. Tämä on vaarallista, tämä on vaarallista. Moni kuollut tässä. Vaihdetaan roskiin se ja uutta kehiä. Voi helvetin tuo. Ja kauhean meteli kuuluu tuolta, siellä on näitä Euroviisoja käynnissä. Siellähän on tuota Seinäjokiset saakeli. Euroviisun menestymiä. Menestyjiä niin sanotusti. Jos niin voi sanoa tosiaan. Olisikohan tuo ole hyvä ja en tiedä, pitäisikö tuotakin vähän. Ei siitä, siihen se nyt ei ota, mutta en tiedä ottaako. Olisiko se hyvä? Sitten, mitä seuraavaksi mun pitää? Mä en itsekään oikein tiedä. Pitäisiköhän vähän lukea jopa ohjeitakin. Voi helvetti, kuuluu varmaan tuo äitin kauhean huuto. Se on kans sellainen. No joo, otetaan täältä tuota ja katsotaan, onko tässä ohjeita minkälaisia. Minähän en liian usein kanssa ohjeita lue, mutta kyllä nyt joskus pitää vaan. Joskus pitää kattua. Mistä saakeli? Tää aukia varmaan vielä jostakin vähän. Joo, poistettu kuuleri. Sitten laitetaan ruuveilla kiinni tuota. Nähtävästi laitetaan tuo tuuletin tänne kiinni. Onkohan sillä väliä? On sillä suunnalla väliä. Sitten tulee nuon. Eli näin. Näinpäs.
Tää saa 80 millisenkin tuulettimenkin. Näin, sitten siihen tarvitaan ne ruuvit. Ruuvit tarvitaan. Missä on sopivia ruuvia? Ne on vissiin nuota. Nuo näyttää nimittäin tuulettimen ruuveilta. Samoin tuo. Ja tuo. Joo, pistetään se kiinni sinne. Oi helvetti. Tuo pitää vaihtaa tuo pää. Tuo pää pitää vaihtaa tuota, niin ja ottaa vaikka tuo. Onkohan tää hyvä? On se hyvä. Se siitä niin vaan ja sitten tähdätään tuo oikeaan kohtaan. Noin. Ei muuta kuin ruuvailemaan. Mutta nää menee aina niin hankalasti nämä. Niin hankalasti, jos niin voi sanoa. Noin. Sittenkin vähän alakuhun edes. Noin. Tää edes vähän pysyy niin joka nurkasta ja sitten vasta ruuvaa kunnolla. En tiedä, näitä ei varmaan kaikkea tähän saattaisi edes videolle pistää, mutta ainakin jos joku haluaa tehdä saman homman, niin näkeepä täysin kuinka minä olen tehnyt. Jos tämä nyt sitten toimii, niin se on ihan hyvä homma. No ei, totta kai tämä pitäisi toimia. Pitäisiköhän tämä nyt ruukata vaikka kokonaan se kiinni, kun meillä on niin helposti. No ja siellä on hyvä nurkka ja sitten ruukataan kaikki kunnolla kiinni. Tää välillä katsoo tuossa kännykästä, mitä te näette, niin tässä olisi hyvä, jos tässä olisi sellainen jänne tää ruuvimessi, niin tästä ei saa, tässä ei saa kyllä liian hyvin ainakaan kiinni. Noin se on siellä. Sitten laitetaan tuota tuosta. Oho. Näin. Menisikö se vielä vähän? Sitten vielä viimeinen ja sitten on hyvä. Tuuletin on sitten hyvin kiinni. Noin. Se on siellä. Missäs ne ohjeet nyt onkaan? Siinä. Tuuletin kiinni. Kyllä. Sitten kolmonen laitetaan tähän. Ja onko tää nyt C? GTX 680 on C, eli C-reijistä laitetaan nyt. Mihin ne osat on? Tuolla. C-reijistä laitetaan näitä nuota 4. Täällä niitä niin paljon näyttää, että joo. On niitä. 4 niitä. Jos muutama tarvi. 2 pikku mutteria. Mutteria. Voi saakeli, mä tyhjentän kyllä kokonaan tähän pöydälle. Kauhia huuta saakeli. On tässä saakeli näitä mutteria. Nuokin laitetaan johonkin kohtaan. Joo, eli 4 näitä. Pikku mutteria, olikohan siinä muuta. Siinä mitään prikkoja, ei ne prikat tulee tuossa myöhemmin. Eli C-reijistä läpi kuinka päin? Nuon päin. C-reikä. Helvetti, tää onkin hankala.
Onko tää niinku pyörittänyt tänne kirjalle vai? Mene ja tiedä. Kyllä mä sen ainakin sinne laitan. Nuon. Pysykää siinä, niin tämä onnistuu hyvin, jos kaikki vain menee suunnitelmien mukaan, niin tämä onnistuu kyllä hyvin. Täällä kans mutteri. Mutta nyt C-uralla on. Ja C-reikä. On tosiaan eri näyttöksille vähän eri reijistä, että sitä mukana on nämä kirjaimilla merkattu nämä lukautuosohjeet, että minkä näyttöksellä menee mihinkäkin. Nuon ja vielä viimeinen. Otetaan sitä rauhallista hommaa. Tai ainakin mulle tää rauhallista. Ei ole kukaan tässä hoputtamassa, niin saa kaikessa rauhassa tehdä. Noin. Ja sitten, tämä laitetaan näyttikseen. Wow! Koska tuota vielä nyt ihan vähän puhdistaa ennen kuin nyt alkaa tulemaan tätä kriittisempää osuutta. Minä haluan, että se on täysin putipuhdas. Se on vitu hyvä. Kriittisistä kriittisin osuus alkaa. Tämä laitetaan siihen sitten niinku... Minkälaisen ne prikat pitää olla? Ne on näitä vaan. Näitä laitetaan näihin nurkkiin, näin. Mitenkä helvetti? No, irti siitä pöydältä. Jumalauta. Tuota kiinni, että tää sitten ei haihdu. Tulee känniä vähemmästäkin. Pysy. Noin. Viimeinen. Tämä laitetaan sitten kivasti niistä jokaisesta reiästä ja... Joo. Hyvä. Hyvin siitä lähti alkuun. Mä käyn välillä maaroittamassa itseäni. Kyllä se siitä. Mä laitan tosiaan tuon tämän sitten siihen jotenkin jälkikäteen, että niin. Peikkailen tuota huomenna. Sellaista, mutta tänään nyt laitetaan näin. Se on siis siellä. Ja sit laitetaan pumppu kiinni tuohon. Nyt alkaa vaikea osuus. Joo. Ei nuokin pitää laittaa johonkin välissä. Mihinkä kohti? Tuonne. Aika huono. Inside GPU bracket to ease installation. Inside. Siis. Mennäänkin tänne kohtahan. Nämä kaksi jännää juttu. Tuossa tuo sieltä tulee joku tarrasydeemi. Sydeemi. Okei. Okay. Jokin tuohon nähtävästi. Tässä 10 sekunnilla pysy siinä. Tyn,
Kuvitellaan, että se on tässä, niin näin se tulee tuohon kohtaan. Jeps. About-tiedalla no vähän vielä sivuun. Vähän enemmän sivuun ehkä. Tuohon. No, eikö se siinä pysy? Noin. Enkä nyt ole ihan enää. Mistään paitsi. Ei mitään enää. Mikä päin se pumppu siihen pitää laittaa? Helskutti. Mä johdotkin alkaa pikkuhiljaa olemaan tiellä sitten jo. Tätä ottaa tänne. Pitäis koko pumppu ottaa pois pöydältä. Hoitaa tämä vaikka tässä. Tulee miltä puolelta tämä nyt sitten tulee täältä alta tämä pumppu. Mutta kuinkin näin. Mitä helvettiä se äitellä. Näin, ja millä se laitetaan kiinni. Past liquid cooler. Pump through bracket. Rotate pump until it aligns with the bracket teeth. Then pull against the bracket. Joo joo, mutta pysyykö se? Pysyykö se mukaan nuo vaan siihen? Ei kyllä, varmahan pysy. Place the graphics card top interior assembly back plate. Joo. Selvä. Sitten käännös. Joo joo. Alkaa vähän jännittävämpi homma. Minkäs päin tämä pitää nyt kiekauttaa? Pitää kääntää. Näin päin. Ei jälleen. Ei, saatana. Eihän mä tätä helvetti vielä voi olla, että eihän mulla olisi lämpö tähän aiteessa. Oi saakeli. Please pysy. Lämpötahnaa siihen, en kyllä tiedä kuinka paljon tuohon pitää laittaa lämpötahnaa. Voi aukia ne. Mihin ne pihdit? Tuossa. Käydään nyt maadottaa sitten me. Siellä varmaan laitetaan aika pieni nokare, kun tuo. Tuokin on noin pieni, ettei siinä kyllä paljon lämpötahnaa laiteta. Se on, siitä mä oon aika varma. Mitä pienempi väärä melkein, niin sitä parempi. Kunhan nyt on edes vähän. No joo, nyt on varmaan tarpeeksi, ellei jopa liikaakin. Sellainen klöntti. Pitäisikö tuota levittää? En tiiä. Kyllä on mitään hajua. Ei, nyt sinne saakeli. Kiinni. Ei se kyllä yhtään ota kiinni.
No joo. Nyt uusinta yritystä. Uusinta yritystä, uusinta yritystä. Oi saakeli. Odottakaa, sori jos ette näe, mä yritän. Nimittäin kun pitää kaikki reijät ja kaikki saada kohdilleensa juurikin oikein. Taiko täällä on nyt joku johonkin ensiksi? Täytyy kyllä sanoa, että tämä ei ollut niin helppoa kuin olisin voinut kuvitella tämän olevan. Melkein me tarvitsee kaksi kättä tässä. Että. Minkä tämä nyt ottaa, kun tämä ei mene? Näytti, se ei ole pohjassa. Joo, joo. Vittu. Noin. Mene edes sinä sinne, niin mä saisin edes yhden vähän alkuun, niin voin laita muitakin laittaa sitten. Auttaa jo pysymään sitä koko shaibaa kiinni, mutta mistä reiistä nämä kaksi on tulos? Näissä kohdissa on ollenkaan reikiä. Mitäköhän helvettiä? Ei ole varmaan ihan oikeasta kohtaa. Oliko se näitä mistä reiistä tuo pitää tulla? Thermal paste should be pre-applied. Ei oo kyllä oikeesta reiistä. Noista reiistä ei kyllä löytäis mitään. Oi saatana, saatana. Saa olla väärässä reiässä. Siellä menee porukkaa. Tosiaan. Aika kaukana tuosta reiästä, että nyt ei ole paikka oikea. Sitten kun tuo radiaattorikin tuossa vittuilee. Tää ottaa radiaattori enemmän näin päin. Vahtiiko joku? Opsipuikka. Huhhuh. Radiaattorilla tipahda. Tää se nyt sittenkin poistuu irti. Yksi tuollainen muuten puuttuu. What? What? Onko se tipahtanut johonkin? Mitä helvettiä? Radiaattori perkele. Joo, irti.
Irti vain hellästi. Menee se lämpö tähän ihan hyvin. Että tänne voi sitten fiksailla, jos tarve vaatii. Jossain välissä joskus jonakin vuonna. Voi helveti helskä. Kun nuo reijät, nuo kaksi ei tuo niinku yhtään oikeasta paikkaa, että tämä pitää laittaa niinku niinku vittu tuosta reijästä. Nyt. Niin. Nyt. Juman kautta juunääs päivää. Se jos lämmöt ei ole hyviä, niin sitten pitää vaan lämpötahnaa korjailla jotenkin. Aika siellä on mitään alla välissä piilossa muuten vaan jotakin. Häslinkiä ei ole. Miksei se tuu enempää yhtään? Ish, ish, shit, mä vihaan tällaista pikkusäätöä. Saako tuolla tätä laitettua? Ei todellakaan. Saako tällä? Sillä saa. Mutta se on liian iso tänne. Perskules mä sanon. Ei ota nuokkaan nuo kuparihommat. Joo. Että tuo mennyt sitten jo liian kirjalle, että se sen takia kinnaa vähän. Tuohon menis kyllä. Lähtee vaan ruuvautumaan. Niin. Laitetaan näitä kahta nurkkaa tästä vähän. Niin kyllä se siitä. Näitähän ei saa tosiaankaan liian kirjalle laittaa missään nimessä. Tai siis kirjalle ollenkaan, sanotaan näin. Että kun näitä johtoja on niin saatanasti. Tuota voi siis tuonne kiristää. Oh shit. No niin, ne on kaikki kiinni. Tee muuta kuin pikkuhiljaa kiristelemään varovasti X-muodostelmassa. Katsotaan vaan, ettei koko näyttis väänny kans. Näyttää, että mä vedän voimakkaasti, mutta mä en vedä voimakkaasti. Tai siis väännä voimakkaasti. Yritän sopivasti saada sitä.
sopivasti saada sitä sinne. Täältä näin vähän katsoa, että se menisi sinne. Joo. Joo, en sitä en enää uskalla. Se ei oo kiva, jos naksahtaa koko näyttis paskaksi. Se ei kyllä olisi kivaa. Ei mulle eikä teille. Noin. Katsotaanpas. Miltä se näyttää. Tuo on niinku vähän vinos. Oho, se muuten vähän vääntää näyttistä vissiin. Tää vähän löysätä muutamaa. Onko se vinos? Oh. Se jonkin verran muuten. Jes. Voi tulla löyhemmälle sitten vaan ja lopputulos kannattaa aina tarkistaa, että ei käy näin. No tuo on kyllä niin pirkuleen kivielle, että ihme kyllä vääntää. Niin. Se on paljon parempi. Ja vieläkin vähän. Katsotaan niistä, mitkä on liian. Saisi mitattua vähän jostakin, että jokainen olisi yhtä kirjällä. Se olisi ihan jee. Jep. Nyt sitä saa ainakin käsillä. Tuota ei saa käsillä. Nyt saa sitäkin käsillä. Tää ihan pikkasen takaisin. Ihan pikkasen tuotakin takaisin. Saa käsille. Täytyy kädellä vähän takaisin. Saako tuolta käsille? Saa. Tuo on varmaan hyvä kireys. Pikkuinen käsikireys. Se ei väännykään. Ja sitten mä laitan vielä sen levyn. Niin täytyy vielä vähemmän. Huhhuh. Siinä oli homma. Se on niinku tavallaan näyttiksessä nyt kiinni. Kyllä. Vaikein osuus tavallaan tehty nyt. Joo, kiristän niitä. By hand. By hand. Käsin. Sitä piti käsin kiristää muutenkin. Voi saakelin saakeli. No, no vittu. Tää vähän löysemmällä näitä sitten. Jokaista vähän löysemmälle. Käsikirjoissa. Oh. Se on nyt piru hyvä. No näyttää hyvältä nuo kuparitti tuossa. Joo. Pitää vähän lukea enemmän ohjeet. Mount the radiator into a nearby location in the case. Ah, kun näitä zip tiesia voisi vetää tuohon, että nippu siteillä vähän kiinni tätä. Selvä homma. Ui. Joo. Joo, joo. No mä olis tässä tarkoitus laittaa niinku aika lailla, jos nämä taittuu vaan niin paljon, että täältä näin. Onko tuossa liikaa mutkaa tässä? Ei vittu. Ei vittu noin paljon kyllä vääntää.
on mun tarkoitettu, että se laitetaan tuon tuonne. Kuinka siinä kuvassa oli? Sinnehän ne menee. Koska tää pitää olla sitten tänne päin. Etkö ne, kun se on nyt. Ja se on mun näin päin. On aika lailla paras. No, minkä olen laitanut niitä nippusiteitä, eli... Eli. Helvetti. Vitsi. Oh my god, oh my god. Ja, mä onnistuin, ja. Yeah. Se vaan painaa sinne näin. No, se on hyvä noo. Onko tuossa vielä leikkurikin saakeli? Onhan siinä. Sillä on hyvä pihvi. Ihan jee. Noni. Mitä se nyt huutaa? Noin, se on siinä ja... Sitten vielä tuoltakin. Ainakin toinenkin nippu sille menee. Noin. Come here, you little shit. Voi et. Pihdit. Kädet ei ole niin hyvät. Kuin pihdit kuitenkaan. Helvetti, laitanko mä tän väärinpäin tän nippusta? Ei vittu. Näinpäin se mun mielestä kuuluu. Voitetaan näinpäin. Voi että, tuon sieltä. Tänne. Näin. Tänne. Joo, kyllä se kuvaa niin. Tosiaan, nyt ei vittu liikaa käytyä tuota vihviä, kun äskenkin loppui akku. Elikkäs, mitäs mä nyt tälle tein? Mä vedin tuohon nippusiten nyt kunnolla ja se on niinku siltä osin valmis. Mä muistin nyt vasta, että nämähän on vaan, näyttikö se muistia, että ne nyt ei liikaa kuumenekaan. Että ne on täällä näitten takana tässä näin. Ne on se VRM, kun muistetaan, mitä nyt onkaan noita piiriä, niin niillekin olisi pitänyt jäähyä, mutta mä jäähdytyssä, mutta mä en tiedä, saanko nyt nähdä riittääkö tämä jäähdytys sitten niille ja tuota niin. Mä laitoin kopassa nyt sen edestä toisen tuulettimen, mitähän tän nyt näette, tuossa toisen tuulettimen pois ja laitoin sen tähän. Ja tuota niin, siihen eteen tulee sitten se tosiaan se, joo. Täällä nyt ei sitten ilmaa tuu liikka paljon ainakaan koppaan. Ja nyt ruvetaan korttia enemmänkin kasaamaan valmiiksi. Koska mun mielestä tää ei oo vielä valmis. Tässä puuttuu niitä ruuvia aika helekutisti. Mutta enimmät niistä ruuveista ei nyt tässä vaiheessa vaikuta yhtään mitään, sillä ei oo tuota peltiäkään. Mutta tuon yhden ruuvin mä nyt voisin sinne jo laittaa. Se oli muistaakseni vaan tällainen peruskokoinen ruuvi. Jos oikein muistan, tämä näin. Ei se ollutkaan, koska menee läpi. Onko nämä kaikki samankokoisia? Eikö siinä ole mitä pitää pitää kiinni? Jaa, vai se on? No mitäs perkelettä?
No, on samankokoisia. Ne on vielä pienempiä. Juman kautta. Eikä sen tarvitsekaan enää laittaa mitään ruuvia. Mutta tosiaan pitää niitä lämpöjä sitten vähän katsoa, kuinka ne lämmöt menee ja sitä mukaan sitten toimia. Tuota sitten tässä GoPros nyrii tähän loppuun asti akku. Tuossa äskenkin piti taas. En oo päässyt tänään ollenkaan koneelle, pitäisi kuvata videoja. No, mä en tiedä. Ehkä nyt tänään ei sitten tulekaan video. Ehkä mä vaan striimaan. Tai muuta video. Tänä päivänä kun mä tätä kuvaan, eli lauantai kun nyt on. Joo. Ruvetaanko tätä nyt siirtämään? Ei. Niitä tuulettimia kytketään nyt vähän. Ehkä. Eli tuo on joo. Tänne vähän miettiä. Tää vähän miettiä. VRM. Pitäisikö toinen näistä tuulettimista kytkiä tänne? Näin. Täältä. Mitä hemmetti te näette? Joo. Että melkein liikakiala. Täältä toisesta. Täältä. Näin. Tuo kytkee johonkin ja mennäänpä tsiikaamahan oikein tänne. Näyttis nyt joutaa olemaan vielä irti. Tää on vähän niin kuin melkein pakko. Miltein. Tätä vaan sen verran tuonne, että mä saan laitettua tuota radiaattoria kiinni. Mama. Tästä tuleekin aikamoinen. Jumpa tunti. No ei vaiska. Helvetti, mitenkä nämä menee. Oh my god. Oh my god. Kauhea kolina vaan kuuluu. Kolibreiski. Näytti siellä pomppii, miten sattuu. Miten tuo valo näyttää. Sitten pitää ruveta laittamaan täältä näin tuota niin. Tuossa pitää vähän ruuvailla auki. Ei ne olekaan vissi oikein kiinni kovin kovasti. En nyt tiedä, pahoittelun, niin en nyt tiedä mitä te näette. Näettekö liian alas? Yritän miettiä, että miten te näette tässä samalla kun minä tätä hoidan, tätä hommaa, niin että tekin näkisitte parhaan mukaan. Siitä pois. No niin, come on, let me see your face. Nyt. Nää on hemmetin järsyttäjä nämä. Pitkä kantaa se, ei kun miksikä näitä sanottaas. Ja helvetin pitkät jengät. On yhtä kuin helvetin ärsyttäviä. Tänkin tällaiseen operaatioon. Mutta näitä nyt on pakko käyttää, että saa kiinni. Voi hemmetti, nyt kun siellä on tuo. Kaikki tulee ala äkkiä irti tuo johto, joka sitä vetääkin. Noin. Kyllä tää vielä joskus onnistuu. Hiljaa hyvä tulee ja silleen. Pysy radiaattori siinä. Kaikessa rauhassa. Nyt radiaattori ihan hissu kissu. Eli nyt tämä pitäisi laittaa täältä niinku. Ei hemmetti. Noi. Shit. Ja näette, katsotaanpas taas. No, nyt meni ihan liikaa. Sori. Sori. Miten tästä vähän niinku laittaa teitä kuntoon, mutta te vain siellä temppuilette. Miten? Niin. Tämä ei tule olemaan mikään helppo. Ei tule olemaan mikään helppo, sen voin sanoa suoraan.
Please mene läpi, yes. Sitten. Tätä tuuletinta ei ehkä voidakaan kytkeä niin kuin mä luulin. Tää on niin hemmetin kaukana kuitenkin. Tää pitää laittaa jo paikallensa. Älä lähde. Mistähän se radiaattori nyt? Mistä kiikastaa kun et tule? Täytyy tulla lähemmäs. No. No niin. Näytti sitä, sieltä piti vähän siirtää. Herätis. Kun sais nyt tuohon jengen kohdalle tuohon. Oh my god. Tai sitten tämä on se hankalin osuus. Mä sanoin sen ennemmin, että muun kohta oli hankalin osuus, mutta ehkä se onkin tämä sitten. En tiedä. Joskus tämä on helppo homma, joskus tämä on vaikea homma. Nyt tämä tuntuu vaikealta. No, ehkä mä onnistunkin, koska mä nyt sain tuon yhden jo kiinni. Kyllä tämä tästä. Jos yhden muunkin vielä saisi kiinni, niin olisiko se siinä? Ottiko jengalle oikein? Sitten se on helppo, kun saa nämä. Kyllä. Se on niinku nyt rupes jytäämään. Tai sitten ei. Miksi ei vittu tämä mene? Kyllä se sinne. Näin olla vaan vähän vaikeampi. Noin. Minä se johtanut menee? Tuolla. Tää sitä nyt tuonne esille ja sitten nyt ruikataan tämä kiinni täältä. Tää vaan mihin tuokin johto menee. Muuten, mutta johdot on aika lailla vaarassa. Noin. Siinä ei ole muuta kuin laittaa pölysuoja kiinni. Ja liemettisähän pitää laittaa tästä vähän aukasta. Tämä pölysuojakin. Ei vittu, tämä ei muuten varmaan oikein edes mene kiinni. Nyt kun tuossa on nuo antekin. Oho, soi vittu. Sorry. Saanko mä tätä kiinni, kun tuossa on nuo antekin ruuvit häiritsemässä aika pahasti. Kyllä sen ehkä saa. Mutta hankalaa se tulee olemaan. Sen voin kans sanoa suoraan. Tämä on raakaa. Väkivalloin pitää toimia, mutta kyllä se menee. Jonkin verran. Kesän jonkin verran pölyltä suojaa. Paljon paremmin kuin ei mitään. Niin. Se on hyvä. Se on hyvä sieltä ja... Oho. Nyt. Apua. Jumalauta tuossa matolla kun menee, niin... Kyllä tuloo sähköä. Toivottavasti sen näette edes jotakin. Sit sen. Nytkin tuloo taas lisää sitä vaikeaa osuutta. Sillä nämä johdokkaan ei yllätä niinku millään ja... Tämä oli tarkoitus laittaa tänne ja... Sitä välistä se saatana menee. Ehkä sen saa menee tuossa. Saisko sen? Huhhuh, kun on tiukka. Kun saa näyttiksen kiinni. Joo, katsotaan.
Tuo pumppu pitäisi saada kiinni ehkä tuonne. Huhemmetti, sori, te ette nyt tällä kertaa kyllä näe niinku yhtään. Tiedän sen. Mä tunnen sen jo kasvavan voiman sisällään. Nyt on siis kytketty tuo tuuletin, tuo ensin etu, tuo tuuletin siinä samalla, koska se on tuossa Y-hommas. Enää puuttuu tämä. Ja USB-johto, se on selvä homma. Sitten katsotaan, mihin täällä on muuten tuolla. No sen saa ehkä tuonne tuo johdon. Ehkä näytti laittaa jo kiinni. Ja niin joo, tuo se ei ole tuota helskutti. No kyllä tää sinne, silti tuonne menee kaite. Ihan hyvin se sinne meni silti. Saakeli, tämä on nyt ei vaan ole sitten niin pitävä tämä tsydeemi. Tämä tsydeemi ei ole niin pitävä. Tää on jännää aikaa tämä tällainen. Tää on tosi jännää aikaa. Johdotuksetkin on niin rumasti kuin olla ja voi, mutta ei tässä ole ikkunaakaan, että sovitaan, että tekään ette näe miten, niin kaikki on jo sitten. Voi saakeli, saakeli. No. Se pyörii sinne, kyllä se sinne meni vaan. Tuo ei tosiaan kovin paljon tätä näyttistä tuolta pidä, mutta edes jonkin verran, kun ei siinä noita tällä hetkellä sitä levyä. Eli tää tulee olemaan vieläpä komiampi tämmönen. Joo, ja tuokin sinne kunnolla. Noin. Se nyt on sellainen. Operation. En tiedä kyllä, mitenkä mä tuon pyöritin. Menikö tän niinku väärinpäin? Tavallaansa. Tuonkaan sillä niin väliä. Täältä tuo ylempää. Täältä tuo alempaa. Näyttiksellä ei ehkä ole tarpeeksi kannatusta. Tuntuu hieman siltä. No, ehkä se siinä. Ehkä se siinä menee. Helvetti, mä unohdin laittaa tätä vitun uspin. Voi saatana, saatana. Joo. Mä laitan tässä hetkeksi pauselle. Pitää ottaa tuo pois ja laittaa uusi. No niin, homma rupeaa olemaan aika lailla tosiaan selvä. Se on USB-johto siellä nyt ja ruvetaan laittamaan johtoja aikas lailla niin komiammaksi ja toki niin kuin ilmavirran kannalta paremmaksi ja sellaista. Niin toivon mukaan tämä nyt sitten toimiikin, että tänne muuten tässä johdotuksessa niin paljon tosiaan turhaa aikaa, niin kuin tietty koko hommas, mutta johdotuksessa niin kuin tavallaan varsinkin. Tavallaan. Mitenkään tuo nyt menisi saavuteta mitenkään hienosti menemään. Ei sitä saa niinku. Tuossa olisi ehkä paras. Vitsi, mä en yhtään tiedä mitä te näette. Munhan pitäisi tässä tosiaan kuvata, mutta mun pitäisi samalla myös tehdä tätä hommaa, että on aika vaikeat hommat etenkin, kun kamera on päässä ja tuossa vähän pään yläpuolella, niin. Mutta eikö tämä tästä hiljaa hyvä tuloa sillä lailla, niin älä nyt karkaa. Yhtään nyt karkaa, kun tarvitaan. Muonia. Tää rupee ole ihan hyvä mun mielestä. Vähän on nämä
tuollakin tuo USB-johto, niin menee vähän tuolla lailla. Sanotaanko häjysti? Vielä on kaksi nippusidettä ja tämä tuulitin ei ole niinku ollenkaan kiinni. Se ei muuten ylety tuonne. Ei helvetti. Koitetaan nyt vielä, jos ylettyykö tämä käs sinne. Ei todellakaan ylety. Mitäs vittua tämän tuulettimen kanssa tekee? Pitääkö se kääntää? Se kannattaa ehkä kääntää. Niin, sillä lailla, että tämä johto olisi tuolla päässä. Ei toki tuule siinä toisinpäin, että puhaltamaan takaa silmaa. Ei todellakaan niin. Joo, mä laitan pauseen siksi aikaa, kun mä sen käännän. No niin, eli nyt mä sitten käännin sen tuulettimen. Ja tuli siihen johtopäätökseen, että se ei silti riittänyt tänne asti. Niinpä mä otin sitten tämän NZXT:n coolerin ja kytkin sen sinne. Ja sitten tämän tuulettimen johdon tähän Y-splitteriin. Ja tästä nyt todellakaan tulee hienoa. Tiedän sen. Mutta mä teen tästä hienon, jos joskus sellaisia siihen on tarves. Mutta tällä hetkellä sille ei ole tarve, että tämän pitäisi olla hieno. Nyt varsinaisesti. Muuta kuin ehkä tässä. Olisihan tää kiva, kun tää olisi videolla hieno, mutta vittu kun. Parempi kun näette niin kun sen todellisen. Mun mielestä. Niin se menee sitten huijaukseksi konsanaan. Konsanaan ei mene huijaukseksi. En nyt sitten tiedä, miten näitä tuulettimia säädetään. Tuota säädetään jollain ohjelmalla ainakin. Ja kyllä tuota toistakin, koska menee pumpun tuolla noin tuonne, niin. Se tulikin mieleen, että mitenkäs mä tämän laitan tästä jotenkin. Edes suht hienoksi. Vai onko kenties edes mahdollista? Ei näytä olevan oikein hyvin. Jotenka mä laitan sen vaan tästä näin. Senkin. Se pysyy kuitenkin kiinni, kyllä. Nämä kaikki johdot tästä liittää sillä lailla hienosti yhteen niinku. Umama. Et kun näin kuinka päin. Näin. Ei, come on. Come on. Work you shit. Tein tosiaan näyttiksen muistikaan nyt kyllä kuumenee ja näkää tuo, mutta mä en oo tiedä, mun mielestä se ei oo tuosta puhe, että tuon pitäis kuumeta, vaan se on se. Se on se toinen. No ei, tämä nippusidenen nyt ei kyllä auttanut vissiin oikein ollenkaan. Nyt vissiin oikein ollenkaan. No. Näillä mennään. Mä niin. Mun nippusiteet vedän tuosta pois ja alkaa tämä video olen tässä. Mä luulen, että se toimii ja mä ilmoitan, jos se toimii. Tämä video ei kovin nopea tuu YouTubeen, jos ei toimi. Nyt on lauantai, eli se tullaan näkyy varmaan sunnuntai aamuna tämä video sitten, jos tämä nyt toimii, ja jos ei toimi, niin tätä videoa pitää tulla aika paljon myöhässä. Mutta, jes, eiköhän tämä nyt toimi, toivon mukaan toimii. Jes, se olisi moikka, moi.